Terve! Osa tästä saattaa tuntea mut Jasper Kuivonen YouTube-tililtä. Tää YouTube-kanava on nyky minulle ja mun pikkuveljelle, meille molemmille. Valtteri ja minä tehdään tänne yhteisesti videota. Ja te katsojat saatte päättää, että mitä me tehdään tänne YouTube-kanavalle mun pikkuveljen kanssa. Ne YouTube-videoehdotukset voi olla vaikka vlogi-videoita, kalastusvideoita, sitten kun on kesää, mikä voice-track tuokin oli. Ja mitäs muuta me voitais tehdä? No te voitte päättää. Yksi uusi tavoite tällä YouTube-kanavalla on se, että mä teen tänne kaikkea muuta, mitä mä en tee normaalisti mun pääkäyttäjälle, eli Jasper Kuivonen käyttäjälle. Ne sitten kai on pelivideoita, enempi vlogeja ja ehkä tulee sketsejäkin tänne käyttäjälle ja ei kai muuta. Ja sekin piti mainita, että mun pikkuvelikin tekee tänne YouTube-kanavalle videoita omatoimisesti niin kuin ilman mun apua. Joten tänne saattaa tulla kaikenlaista YouTube-sisältöä. Ja mulla olisi yksi pikku toive. Tilatkaa tää YouTube-kanava, että me pystytään nousemaan isoksi YouTube-kanavaksi. Mä toivon sitä vain. Ja mitä enempi mulla on niitä tilaajijoita ja katselukertoja, niin mä voin sitä enempi panostaa näihin videoihin. Ja näistä videoista tulee paljon parempia laatuisempia. No niin, Valtterikin tuli tähän. Onko sulla mitään sanottavaa? Ei. Ei oo. Onko mitään toivoita tälle videolle? Tai meidän YouTube-videoille? Tilatkaa Valtterilta kanava. Eli mun pikkuvelin kanava. Mitä muuta? Heippa! Okei. Heippa!